Tänään, rakkaat katsojat, on tullut taas pitkästä aikaa aika katsoa mun vanhoja videoita, joita mulla on tallennettuna mun koneella. Ensimmäisessä jaksossa me katsottiin äärimmäisen vanhoja videoita, jotka mä löysin mun äidin läppäriltä. Ja seuraavassa jaksossa me katsottiin videoita, jotka aloitti mun kanavan kasvun. Sinne vaan joukkoon, suklaate sekaan! 8 kuukautta vanhaa luumuhilloa viime joululta. Teknisiä vaikeuksia. Ja hieman sokeria. Pistetäänpä sitten hieman sokeria. Mutta tänään me tutkitaan, millaisia videoita mä kuvasin, että me päästiin 1000 tilaajasta johonkin 20 000, mä tiedän. Tänään me aloitetaan CS-videolla nimeltä Korvaraiskaus. Ja te tiedätte, että video on hyvä, kun se alkaa tällä tekstillä. Ja kyllä, tää on vieläkin sitä aikaa, kun mä luulin, että äänekäs on yhtä kuin hauska. Mä ammuis Moken läpi! Mä ammuis! Tähän aikaan mun huumori perustui siihen, että pelissä tapahtui jotain pikkusen hauskan suuntaan, ja sitten mä vaan kiljuin vitun kovaa. Mä luulen, että kukaan teistä ei pysty katsomaan tätä videota yhtään pidemmälle ilman 3 tärkykalvoleikkausta, joten me siirrytään mun ensimmäisen oikean sarjan pariin. Terve, se on Jyssikällä täällä taas, ja tänään meillä on eka jakso takaisin GN3:een. Meillä on porukassa mukana Busler, Edspix, Mestaritikku ja... Ja jännitys tiivistyy. Onko tässä sarjassa täysin turhaa kiljumista ilman mitään syytä? Ja kuten voitte arvata, totta vitussa on. Tässä sarjassa itsessään ei ole mitään järkyttävän ihmeellistä. Tässä on vaan CS-matseista, kollaaseja ja videota, kun mä yritän päästä takas vitun Gold Nova Masteriin CS:ssä. Ei tullu GNM. GN3! Wow! Sit vielä yksi räikki ylöspäin. Eikä vielä nostaa rankoa. GN3! Tähän aikaan mä rupesin myös siirtymään vähän enemmän pois vaan yhdenlaisista pelivideoista ja rupesin tekemään muun muassa Growtopia-videoita. Tää on se nettisivu. Tää näyttää hyvin paskaselta. Mä tykkään tästä vitu tästä kuvakkeesta tässä. Sit niinku täällä on screens, niin täällä on tämmösiä vitu pikkukuvia. Oi. Ja nyt jännitys taas tiivistyy. Onko tässäkin videossa täysin turhaa huutoa ilman mitään järkevää syytä? Totta kai on, mutta tuo kyseinen korvaraiskaus ei vielä riittänyt. Ai vittu! Ai. Mitäkö nyky nuoriso oikeesti tekee niiden elämillä? Mitä vittua? Mutta näihin aikoihin eräs kanava nimeltä Liivi alkoi kasvamaan hyvin hyvin korkealle ja kovaa. Ja pikkujusu tietysti päätti, että kyllähän mäkin voin tehdä kommentaarivideoita. Joten tämän videon nimi on Leikitään Liifiä. Mä en ymmärrä, mistä se on tämmönen väli. Mikä toi oli? Siis aikuinen ihminen sanoi, että kissa haluan mä olla. Se on kissa haluisin mä olla. Kuten näette, tämä oli komediaa parhaimmillaan. Miten tää on mitenkään 8-vuotiaan musiikivideo? Tässähän puhutaan rakkaudesta ja ties vaikka mistä paskasta. Millä tavalla tää on 8-vuotiaan musiikivideo? Kaupunki on perkele parempi! Ja kyllähän se satunnainen korvaraiskauskin sinne piti luikauttaa. Ja mä kokonaan unohdin tän videon. Tässä vaiheessa pikku Jusu alkoi olemaan 9-luokalla ja mä aloin olemaan about mopojessa ja mun kaverit alkoi saamaan mopoja. Joten tässä mä menen arsin eeppisellä aeroksilla, vaan vittu ajelemaan johonkin. Kyseessähän oli siis absoluuttinen tehohelvetti, joka ei jaksanut mennä 20 kovempaa ja hyytyi joka ikiseen ylämäkeen. Näissä seuraavissa klipeissä kaasu on muuten oikeesti pohjassa. En yhtään osaa ajaa koskista. Se on
täältä löytyi toinenkin video, jonka mä olin täysin unohtanut. Tässä mä menin mun kahden kaverin kanssa meidän koulun johonkin juttuun City Marketissa. Mutta mopovideoista vitut. Tässä on sitä laatukontenttia, jossa mä ja Marska pelattiin GTA Vitosta. Marska on ollut kateissa viimeiset 20 vuotta, mutta nyt hän on tullut takaisin pelaamaan Jysyn kanssa GTAta. Jytä perässä varastin eslolololololololot ja otetaan karkuun! Mä jään jälkeen vähän. Pojat, Marskan jälkeen jäänyt lalalalalalalal kyttiä karkuun! Ja kyllä, äänekäs on yhtä kuin hauska, on täällä taas kerran. Aa, poliisi, brutaalisuutta ei tarvi päin ajaa, mä menen tasatäyskaasulla, ei oo viritetty. Mutta oikeesti, ennen kuin teidän kaikkien korvat sulaa irti, niin me siirrytään taas vitun laadukkaisiin kommentaruvideoihin. Ja tässä vaiheessa mun kontentissa alkoi oikeesti olemaan silleen niinku semihauskoja vitsejä. Ja ne olisi ollut ihan katsottavia, jos mä en olisi kiljunut niin saatanasti. Vai mitä? Pistä pelkku pystyyn. Trickshottaja! Ooo! Ooo! Däppä! Däppä! Mitä vittua? Ja tämmöstä mun kontentti oli tosi pitkään. Mä kuvasin jotain peliä, tai mä reagoin johonkin videoon. Se ei ollut mitenkään erityisen hyvää kontenttia, mutta mä uppasin sitä joka ikinen päivä. Ja mä uppasin sitä joka ikinen päivä ihan vitun pitkään. Mutta kaikki oikeesti aloittaa jostain, ja kaikkien pitää tehdä paskoja videoita ennen kuin ne voi tehdä hyviä. Ja kaikkien pitää saada ihan vitusti paskaa ennen kuin ne voi saada oikeesti hyvää palautetta sitten, kun ne oikeesti osaa tehdä hyviä videoita. Mutta me voidaan lopettaa tää episodi mun videon teon kääntökohtaan, nimittäin Vauhtimursu 2, joka on eka video, mikä on tälläkin kanavalla nähtävissä. Vauhtimursu 1 ja 2 oli oikeesti vitun isoja hittejä, varsinkin 2, ja tosi tosi moni mun tilaaja varmaan muistaa tän ensimmäiseksi videoksi, jonka se on kattonut mun kanavalla. Me tosiaan vaan kaverin kanssa heitettiin vitun paskaa läppää Vauhtimursu-videoiden päälle, ja se ihmiset oikeesti tykkäs siitä ihan vitusti jostain syystä. Ja tämä siksi, koska tämä on mennyt vanhaksi, mutta se voi vielä käyttää tähän mahtavaan pirtelöön. Oletko aivan varma? 5 minuuttia pirtelyn juomisen jälkeen. Maikkelis, kaikkelis ja hirmeli hoi! Ja tässä Vauhtimursu on selvinpäin. Mä oon aika kuumana tänään! Oi, sä oot käynyt saunassa. Kuten pirtelöön kuuluu laittaa vähän muita. Ai kuuluu vai? 4x8. 24, onko se? On. Akku näyttää olevan taas lopussa, perkele! Mä aloin tehdä tämän videon oikeesti vaan muistutuksena noiden kaikkien muiden kanssa, että kaikki aloittaa jostain, ja jos sä haluat tehdä YouTube-videoita, sun pitää oikeesti vaan aloittaa se, ja sun pitää olettaa, että sä tuut saamaan paljon negatiivisia kommentteja, ja sun pitäisi niistä negatiivisista kommenteista yrittää saada tietoa, mitä vittua sä teet väärin, ja niiden kautta oppia ja tehdä asioita paremmin, ja silleen kasvataan YouTubessa, oikeesti vaan yrittämällä jotain random paskaa. Ja todennäköisesti se ei toimi alussa. Mulla meni vuosia saada edes 1000 tilaajaa. Mutta jossain vaiheessa se ehkä toimii, ehkä ei, mutta ainakin teillä on toivottavasti ollut silleen semihauskaa samalla kun te olette tehnyt sen. Mutta valitettavasti tätä nykyään mun YouTube-kanava on silleen niin kuin semikuollut. Mä yritän taas ruveta uppaamaan semisäännöllisesti, mä yritän taas ruveta striimaamaan, ja se oikeesti auttais, jos väki tykkäis niistä videoista, niin ehkä YouTube rupes taas lähettää niitä mun tilaajille, koska mä vähän niinku kesän teen kaikkea muuta, enkä upannu videoita. Ja mulla on nyt jo tosi tosi korkea prosentti ihmisistä on klikannut sitä kelloa, mutta jos se toon, niin se vois auttaa, koska sit sä ehkä saat ilmoitukset, kun mä uppaan. Mutta joo, huomenna uutta videota, yli huomenna uutta videota, ja sen jälkeen mulla ei ole mitään vitu ajua, mutta katsotaan. Ja perjantaina livestriimi Alisan kanssa. Et aika ebin!